järkevää. Että se pudottaa sen kiinnostuksen. Eli niin, tässä on se ristiriita tässä kohdassa. Joo, mutta sitten se kuitenkin taas kasvaa. Ja terävyys, sitä ei erisikoiskohteessa saada luovutustoimintakin pettää siellä, niin sieltä vaan peruuttamaan. Ja on aivan kauhuissaan, mutta se näkyy kaikkialla muualla. Aina kun joku rapsahtaa, se kuulee ja katsoo tarkastaa. Eli se on +2 suuri ilmanjäljellä tällä. Puolustussalu. Siinä se toimintakyky taas hiukan pettää, se rohkeus. Sillä on halua kyllä, mutta eli se on +1 pieni. Se on halu, mutta sieltä sun takaa kuitenkin, että se ei niin rohkeus ja anna myöden, että ei ole mitä se käy. Taisteluhalu, se on suuri, +3. Eli se rakastaa sosiaalisesti sun kanssa ei oikein suostu, sillä on pikkuisesti pidättyväisesti siinä. Mutta sitten taas kelkaa, se on ollut pakko ottaa kantaa. Tuolla ei se tuu, kun en mä näe. Sitten kun siinä oli pakko ottaa kantaa, niin sehän taisteli oikeastaan kelkkaa vastaan. Sä näet, että se oli kaikki lihakset. Eli se näkyy niin monessa paikassa taisteluhalu. Hermorakenne +1 hieman rauhoiton. Se on semmoinen, että se painostuu tässä testin aikana. Ja just se, että itse niin loppuu se toimintakyky siellä, mutta niin kuitenkin kun se on +1 temperamentti oli varmaan erittäin yllättynyt, että se on +1 erittäin vilkas. Joo, ihan hirveän yllättynyt. No se näkee ja kuulee, mutta kyllä se keskittyykin. Ja sitten kun se myös se keskittyminen näkyy niin hassuun, kun se on, niin se näkyy sille, että kun mä näen, se tulee kumminkin, niin mä otan kohta. Ja kovuus, tää on sitten se siinä. Tavallaan ongelmakohta, tavallaan hyväkin asia, mutta se, että se on kohta. Se on puupää. Nyt sulla on virallisesti puupää koira. Eli sen minkä sä saat sen oppimaan, niin sehän pysyy siellä. Joo, ja sä saat tehdä virheitäkin ja ottaa uudestaan ja tehdä toisaalta. Ja se on, sun ei tarvitse kahvikupin kanssa istua 2 viikkoa ihmisiä, mitään mä en nyt tee, kun mä tykäksin. Koska tää menee vesihallintaan. Ja luokse päästävä aavistuksen pidättäminen. Ja laukaus varma. Pluspisteet 137 ja sitten sieltä toimintakyvystä on miinus loppupisteet 102 ja hyväksytty luonnollisesti tulos. On 70 täys. Ei, aha! Joo. Se on sen niin jännä ristiriita siinä, että kun rohkeus puuttuu ja silti antaa kaiken mennä. Joo. Se on varmaan semmoinen just, että semmoinen puupää. On se vähän joo, kieltämättä. Että sä joudut joskus vähän niinku kertomaan ihan, että hei, mä tarkoitin tätä. Joo. Se on todella harvinaista koira, joka on noinkin paljon kovuutta. Joo. Joo. Pieni puhunen raja. Ne ei nyt jos näet, kun koira on. Yhdessä päivässä. Eli Joo, niin. Toimintakyky on jo melko suurta, että ei Kyllä se auttaa. Joo, ei. Mä yritin sanoa. Joo. Ja ruuan se saa sen, kato, joka pelottaa se maanimieskin, jos on jopa otettu ruuan, se saa purjehti sen siihen lähtee tuomaan sitä suunnaa. Se pöljentäisi niihin. Niin, pitää palkata. Joo.